Sä vielä ehtiit sinne sottaa silloin tota. Kyllähän se tietysti ymmärtää, että kun on ikävät olot, niin pyrkii parempaan. Niitä mihinkään pääse. Mutta kun me olimme siellä rintamalla joskus, niin sieltä ei sitten päässyt mihinkään. Siellä oli oltava. Niin, se on varmaan ollut, että se niin kuin jotkut silloin sanoo 60-luvulla, että miksi te menitte. Niin, mitä mahdollisuutta. Mä en ole mikään sotasankari ollenkaan, että sen vuoksi minusta ei mitään juttuja kannata tehdä. Mä oon joskus tuonne kirjoitellut tuonne, täällä on semmoinen joululehti, sotaveteraanipiirin joululehti. Nytkin mä oon sen pienen pikkujutun kirjoittanut. Otsikkona oli koulupoikana sodassa. Joo. Sä olet alaikäinen melkein. No mä joudun, mä olin 3.8. täytin 18 vuotta, niin 2 viikkoa sen jälkeen oli kutsunnat ja sitten kuukausi siitä eteenpäin, niin sitten olin koulutuskeskuksessa. No ehtikö ne kauan sua edes kouluttaa? Ei, siinä muutama kuukausi oltiin ja sitten lähdettiin ja oli sellainen hauska tilanne, että jouduin semmoiseen aselajiin, josta mä en tietänyt etukäteen yhtään mitään. Raskas granaatti heitä. Joo, niin sitä olikin puhetta, joo. Joo. Mutta kyllä sitä silloin otti ihan toisella tavalla. Se oli semmoiset nuori koulupojat, niin joo. Ei mä sitä paljon suostu. Niin, no ehkä siinä jälkeenpäin niin. Sitten, kun ajattelen, niin kun ne niin sanotut vanhat miehet, ne oli sitten semmoisia 30-vuotiaita ja vähän yli, niin kun tuli välirauha 4. päivä syyskuuta, niin kaikki riemosto, että nyt päästään kotiin, mutta eikä mitään, kun jossain Simpeleellä meidät lastattiin junaan ja ei määränpäätä ilmoitettu, mutta arvattiin kyllä mihin mennään ja sitten mentiin Lappiin. Joo. Ja ne pääsivät pois sitten tuossa Ylitorniolla. Joo. Ja sitten oli vaan 24-5 syntyneitä siellä sitten se poika. Joo. Ja jotta sitten pois nämä aseveljet. Niin, ne on joo. Mutta ne oli semmoisia nuoria poikia nekin. Joo. Ne oli Itävallasta suurin osa. Otatko kahvia lisää? Joo, voisin ottaa jo. Niin, terveisiä vaimolta. Joo, kiitos. Noita trahtamentteja ei ole tässä kovasti, mutta tuota otetaan sitä, mitä on. On ihan riittävästi. Niin oli Itävallasta ne? Itävaltalaisia ne sanovat, että ne ovat olleet. Alppijääkäreitä. Paitsi sitten ne SS-miehet, ne oli tietysti sitten saksalaisia. Mutta joo. Ne oli semmoiset, jotka viimeksi kävivät aina sitten laukaisemassa ne panokset siellä, kun ne oli joka telefonitolpissa oli panostus aina, ne kävi moottoripartio viimeksi aina, katkaisi ne tolpat. Ja sitten sytyttivät tietysti tulipalot. Kaikki, myös. Joo. Mä oon jälkeenpäin käynyt, pojan kanssa käytin kerran siellä Nätäsenojoella juuri, missä mä viimeksi olin. Ja se oli siinä markkinakylä ja Enontekijön kunnassa. Ja markkina on semmoinen ikivanha kokoontumispaikka. Siellä on kirkkokin kai joskus ollut. Ja sitten olimme semmoisen tunturin kupeessa siellä. Joo. Hyvässä turvassa. Tunturin takana ei sinne oikeastaan voinut ampuakaan millään vehkeellä. Mutta koko granaatin heittänyt. Se oli aina mikä. Me kerran kun ne herrat meinasivat, että me laiskistutaan siellä liikaa, niin ne meidät komennettiin sinne jäälle sulkeisharjoituksiin. Joo. Kesken kaiken. Ja kuinka ollakaan, niin juuri kun me aloitimme ne häkseeraukset siinä, niin sattui tulemaan 3
saksalaista hävittäjä, lentokonetta sieltä tunturin takaa. Fiu, ne tuli siitä. Mutta onneksi ne olivat niin matalalla, että jos sieltä ovat tehneet huomannut meitä ennen kuin ne sitten menivät pohjassa, eikä ehkä. Mä olisin voinut suolata meidän kaikki siihen. Joo. Sen jälkeen ei mitään harjoituksia ollut. Joo. Loppu siihen. Turhan vaarallista. Siitä on maininta noissa Lapin kirjoissa juuri näistä sulkeisistakin, että pantiin pojat vähän hommiin. Siinä oli tietysti semmoisia aikoja, että ei tapahtunut yhtään mitään. Joo. Ja niin kovat asemat siellä, niillä Sakemanneilla siellä. En oikeastaan pariakaan näitä asioita miettinyt jälkeenpäin, että mä oon unohtanut melkein kaikki. Me ollaan näitä veteraanihommia täällä vedetty. Mä oon tässä nyt ollut heti, kun mä tänne Harjavaltaan muutin 1992, niin mä jouduin heti sihteeriksi. Mä olin neljä vuotta semmoisena. Ja vähän kaikkia hommia olen siinä sitten joutunut tekemään, paitsi puheenjohtajan tehtäviä. Se on meille pitkäaikainen puheenjohtaja, ja sitten kun tämä hän jäi pois, niin saatiin sitten nuorempi mies siihen ja erittäin fiksu mies. Mutta kyllä alkuvuosissa oli paljon semmoista, kun täytyi niitä kavereita auttaa. Niitä oli silloin, kun mä tulin, niitä oli yli 200 veteraania täällä elossa, ja nyt meitä on ehkä 30. Sitten muutama nainen vielä sitten. Ja pikkuhiljaa mä oon nuorimpia sitten. Ja eikä niitä enää sitten tule lisää oikeastaan mistään. Niin, no eihän niitä tule. Tämä on semmoinen kuoleva yhdistys. Joo. Mutta siinä on se perinnepuoli. Sitten niillä on semmoinen, perustettiin semmoinen näyttely tuonne kirjastoon, kun käsky kävi. Joo, niin mä huomioon. Mulla on semmoinen kirjakin tuossa. Jos sua kiinnostaa, niin mä voin antaa sen sulle vaikka ikiomaksikin. Niin. Juusepun käsky kävi. Kiitos. Käsky kävi, joo. Kyllä jotakin sinne kirjoitinkin. Ja nehän kävi sitten tuolla sota-arkistossa Helsingissä ihan tutkimassa kaikki asioita siellä. Voitko nää kirjoittaa sitten tuohon omistuskirjoituksen? Joo. Kiitos. Joo. Siinä on yhtä sun toista tarinaa sitten näistä harjavaltalaisista. Täällä on tehty myöskin semmoinen kaatuneista oma kirja, ja Irma Virta tehnyt. Ja on yksi niistä Irma Virroista, joka on yksi näyttelijäkin. On, ja tämä kaikki on harjavaltalaisia. Ja sitten pari semmoista yhdistystä koskevaa juttua. Kaikenlaista. Kyllä ne aika aktiivisesti on kyllä tuo yhdistys toiminut. Tämä on siitä jotain iloa ollut jo lähinnä sitten noita kaikkia alussa varsinkin, niin kun ei saanut sitä kuntoutusta tarpeeksi, niin koitettiin sitten kerätä rahaa, että saadaan nyt viimeksi jo, kun ollaan nyt juuri perustamassa semmoista porukkaa, joka sitten jotka jäsenet kävisivät yksi näistä veteraanien puhuna juttelemassa ihan semmoista ystävän palvelua. Siitä oli tuo juuri muistaakseni viime kokouksessa meillä oli kerran kuukaudessa kokoonnuta ja oli niitä puhetta, ja ne tarttuvat siihen sitten semmoiseen ehdotukseen. Sitähän on meikäläinenkin tässä näin, mä olen aika yksinä loppuun lopuksi. Mulla on erittäin vaikea lähteä tästä mihin. Joo, sä oot sidottu. En mä voi noin niinkään lähteä. Ja sitten ihmiset eivät oikein tule tänne, ne jotenkin ne pelkää. Ja me emme voi
tarvitse yhdessä lähteä mihinkään. Että, että monta monessa. Joo. Mutta ei mun mielestä siinä mitään, mitään pelkäämistä ole. Ja niinpä mä niin kuin sullakin sanoin, vaan että tuu käymään. Joo. Kuinka sitä, se on semmoinen juttu, kun joskus niin, joskus niin kuin avautuu, kun oikein patoutuu sisälle moni asia. Joo. Ja sitten tekee mieli joskus niistä jutella. Se on hyvä. Se niin tulee sitten, se tulee vaan ulos. Joo. Se siinä juuri on monta kertaa tuo, että ei ole semmoista kuulia. Joo. Kyllähän se melkoinen asia loppuun, kun mä rupesin miettimään tätä, että mä ihan vieraan ihmisen luttelen näinkin paljon kaiken maailman tarinoita. Ei, mä ajattelin, mähän niin kuin kuvittelin, että sä voit olla kiinnostunut jostakin näistä. Olen. Se voi olla ihan kuvitelma vaan. Enkä minä muuten jos tulisi. Mä sanon, että en näy tuu tuota nyt. Mä tuun joskus muulla vaan.